tuohon pääset on toivottu tähän nyt. Tuohon. Ja sen jälkeen kun tytöt ovat saaneet mitalit kaulaan, niin tulee sitten tämä itse kannun kohotus ja sehän meille kaikille voittajajoukkueelle sitten iloksi lahjoja. Sen verran voi itse mainita tästä joukkueesta, että siellä on 2 tämän korvausta. Mestaruuden, eli nostatteko tytöt vaikka kättä hieman ylös, ja kaikki tietää, että teillä on 2 mestaruutta. Onnittelut kyllä kaikille myös tyttöprojektoille. Kiitos. Onko se nyt on? No on se nyt aika toppe. Kiitos. On siihen saanut Joosefina. No vähän. Kiitos. Muutama päivä. Kato kohta huudetaan kuin kaikki. Mitä me huudetaan? Lehmät tänne meidän väliin. Ja sitten kun kaikilla on mitalit, niin on tämä itse pokaalin ojennus ja joukkueen